toisia siinä. Saakeli, kun se on propelliliike, niillä nyrkkeillä alkaa riehumaan siinä ja sitten napsauttaakin vahingossa. Otetaanko workshopista kuin mappi? Niin samaan tien. No mitä mä lähden Luis? Kato tämä äijä. Mitä vittua? Päästä irti! No päästä sinä! Mä hyväksyisin kutsu, mutta... No se, ota siitä, blokkeen, blokkaa vaan vittu. Onks teille joku mappi mennä siellä? Oi mitä? Sun lähti jalat irti vittu. Miten sun lähti jalat irti vittu? Ajat hei. Onks teillä niinku joku mappi mennä siellä? Miten vittu sä sulla lähti jalat irti? Mikä? Base ja blokki. No ja sieltä tulee taas se tämä kaveri, kun toisella tappelu meneillä, niin... Se tulee sieltä ja... Hei! Mitä vittu tässä tapahtuu? Päästä irti. Päästä irti. Miten sä voit blokata vittu tuon lyön, niin saatana vittu potkaisen suoraan kantapäällä vittu naamaa vittu blokkin. Tosta no niin. Saat! Nee! Vittu puukaato päälle. Tästä kyllä saadaan vittu hyvä video, tää on aika hauska. Vitusti tilaajia. Ja viraaliksi. Ja ei. Trendauslistalla. Ykköseks. Tää vähän tuntuu lagaava. Mä teen tän musiikin tähti. Pulla saarenmaata. Ei koko puu. Joo, tämä alkaa. No. No niin, sehän potkas nätiisti. Nätiisti päähän laittaa sitä. Taas siitä vittu swingiä. Oi! Taas siitä vittu laittaa. Pää kiinni. Vittu, ottaa sitä sata. No niin, niin, ottaa siitä. Tulee. Jalkaa naamaa. Miksi tässä voi potkea niinku polvilla? No niin, ottaa siitä. No niin, mä tapaan jonkun vissiin näköjään. Miksi mä voin lyödä? Mitä lyödä, kun kädet ala-ala? Sitä pääkin. Mitä? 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 Jaa! Paamuna sen niinku mittaa 2 sekuntia. Oh. Chillistiä tälle. No niin, joo, JP antaa semmoista tekkeniskua, että... Kyllä. Näitä on Tää! Aha! Jaa! Vittu. Mitä tää nousee taas? Kenenkä se nousee sieltä? Jaa! Päältä pois. Mä sain kritiikalta vaan käsite. Eikö se tuli varmaan mun... Eikö se oli minä? Jaa! Oi joo joo! Nyt kävi. Meidän polettaa. Nyt kaukana. Mitä? Mitä se kompuroit? Kaveri on ihan hullu. Ihan kreisi. Ei vittu. Vittu kun mä hakkaan, että vittu. Kaveri se kois täysin. Oh. Multa lähti pää irti aika. Periani. Kuka tänne tuli? No niin, ja se tulee sieltä saatana. Kuka tää ei oo? Mitä se nyt haamu tapetaan se. Sinä? Portguff vittu kylmäks. Tästä saa, tästä. Ei vittu. Päätyn kaveri mätkii sinä. Ei vittu. Miten se spinnailee tuolle? Mä kuolin nyt. Eikö hän kuollu? Mitä? Vieläkin se on vittu, täällä. Vittu mä tapoin se. Yes! Mä kuolin. Mut mä tapoin Portguffi, vittu, että oli nätti tappu.